hyvien ja huonojen uutisten pariin. New Yorkin korkein oikeus pohtii, kuuluvatko ihmisoikeudet myös 26-vuotiaalle eläkeläiselle. Tässä tapauksessa tämä 26-vuotias eläkeläinen on Tommy, joka istuu päivät pitkät katsomassa televisiota omassa häkissään. Tommy on nimittäin eläkkeellä sirkuksesta. Asianajaja ja eläinaktivisti Stephen Wise päätöstä, joka tunnustaisi, että Tommy on oikeushenkilö ja sillä on parempi ihmisilläkin. Eli esimerkiksi vaikka päästä pois häkistä. Kyseessä on merkittävä ennakkotapaus, sillä tämä on ensimmäinen kerta, kun eläimelle vaaditaan oikeudessa ihmiselle kuuluvia oikeuksia. Ja on aina tietenkin hyvä muistaa, että ihmisen ja simpanssin geeneistä 98% on samoja. Ja tuon 2% eron seurauksena toisella meistä on karvat ja toisella avaimet. Mutta sehän ei välttämättä tarkoita sitä, että meillä olisi oikeus pitää tätä Tommia vankilassa. Mutta Krista, mitä sä sanot? Hyvä vai huono? Karvat ja avaimet. Mutta huomattavasti vähemmän niitä karvoja. Äläpä sanoa. Hallilan pupit on huono meininki. No kun katsoo nyt noita Tommyn silmiä, niin minä, joka on siis, mä oon vannoutunut Pittelit on parempaa ruokaa. Ja muten silleen ihan niinku eläinten oikeuksien puolustaja, niin mä niinku, voi vitsi, en mä tiedä, siis kattokaa nyt sitä. Ja se on tehnyt uransa ja kaikkea, mutta miksi sille ei olisi samoja? Jos viitasaarelaisella kansanedustajallakin on oikeuksia, niin miksi ei Tommilla saisi olla? Mutta toisaalta sitten taas, että sitten kun mä luin siitä uutisesta, että sillä on $150,000 joku se häkki varustettu jollain kaapelitelevisiolla ja stereoilla, niin tavallaan sillähän on myös ihan hyvin asiat, että se on myös aika ahne apina. Mutta se on määrittävä kysymys, kun se katsoo telkkaria pitkät päivät, että mitä se katsoo. Katsooko se esimerkiksi uutisia vai katsooko se Viidakon tähtöisiä? Ja onko Viidakon tähtöiset tosiasiassa hänelle antropologinen ohjelma? Kyllä. Niin, tää on mun mielestä määrittävää, että kuinka että mikä se on se, mitä se katsoo. Mun mielestä tältä asianajalta hyvä veto myös, että me käydään tää keskustelu nyt, että jos ajatellaan evoluutiota, niin eihän ne ole tällaiset, että me ollaan niin kuin valtavan erillään toisistamme, vaan nehän on jotain ominaisuuksia, joita tietoisuutta voi olla esimerkiksi. Ja nythän tässä oikeudessa sitten aletaan käydä läpi sitä, että mikä se tietoisuuden taso on ja mitkä ne oikeudet on. Jos miettii, että mitä simpanssit esimerkiksi osaa käyttää esimerkiksi vasaraa ja alasinta, siis sillä tavalla, että ne tekee luonnossa itse eri välineistä pähkinöiden rikkomiseen. Ne osaa valehdella, ja valehteleminen on aika monimutkaista. Että sun pitää ymmärtää tavallaan sitä, että miten muut vaikka näkee tilanteen, jotta piilottaa jotain tavaroita. Yksi naarassimpanssi esimerkiksi oppi tällaisen, että se ymmärsi laumasta, että kun se oli kova kirkumaan, kun se harrasti seksiä urosten kanssa, niin se oppi tällaisen mielenkiintoisen seikan, että kun tämä kyseinen naaras harrasti seksiä näiden alempiarvoisten tai nuorten simpanssien, ei sen lauman dominoivan johtajan kanssa, niin se oppi olemaan hiljaa ja kirkui vain sen lauman johtajan. Petollinen lunttu. Ne opettaa jälkeläisiä ja sitten ehkä yksi kaikista koskettavimmista tapauksista tapahtui vuonna 1982. Washoe-niminen simpanssi, se on tämä kuuluisa simpanssi, jolla opetettiin 350 Amerikan viittomakielen merkkiä. Ja se oppi muodostamaan lauseita ja kommunikoimaan aika hyvin. Ja hänellä oli myös sellainen tapa, että jos joku oli pitkän aikaa pois sieltä eläintarhan alueelta, niin se vähän niin kuin ihminen vähän mökötti. Ja yksi tällainen tutkimusavustaja, jonka nimi oli Cat, oli ollut pitkän aikaa poissa, ja se tuli uudestaan tämän Washoen läheisyyteen, ja se Washoe ensin vähän mökötti. Ja sitten tämä viittomakielellä kertoi, pyysi anteeksi, että oli ollut pois, ja kertoi, että mitä oli tapahtunut. Ja tämä kyseinen nainen oli ollut raskaana ja menettänyt lapsensa. Ja tämä Washoe oli myös menettänyt 2 poikastaan. Ja se viittomakielellä kertoi, että vauva kuoli, jolloin tämä Washoe laski katseensa alas ja sen jälkeen viittoi silleen, että itkee. Ja simpanssit ei osaa itkeä. Ja sitten kun tämä Cat lähti sieltä alueelta, niin se viittoi muille hoitajille sanoi, please person hug.
Ja nyt ollaan niin kuin, tämä Tommyn case asettuu myös mun mielestä mielenkiintoiseen valoon. Että okei, että joku voi suhtautua skeptisesti ja miettiä, että onko ne vaan jotain refleksejä, mutta jotenkaan ei siltä tunnu. Ja musta ainakin ihmisenä tuntuu karmealta käydä pällistelemässä näitä tietoisia olentoja eläintä. Tästäkin tuli vain elämä. Kaikki on. Hei, mutta noi samat ominaisuudet on siis koirassa. Mä olen siis koira-ihminen. Jos mä vein esimerkiksi kun mä vein koiran hoitoon, ja se oli viikon siellä hoidossa, että mä tulin sinne, niin hän siis käveli, käänsi selkänsä mielenosoituksellisesti ja meni mököttämään. Mutta hänelle kyllä riitti vain, että rapsutti tavallaan ja antoi vähän herkkua, ja sitten hän okei, hän antaa anteeksi. Yritin viittoa, mutta ei hän. Muista, ettei mäkään osaa vittu kuin N-I-N-A. Mä sitä yritin hänelle viittoa. Kaikki tietää, että Niina on koira-ihminen. Joku päivä ne ihmisen piirteet vielä tulee. Mä en tiedä, onko Mikko samaa mieltä, mutta musta se on siis noin liikuttavia tarinoita todellakin. Ja todellakin ihmisoikeudet simpanssille, mutta heti sen jälkeen seuraava taisto voisi olla mun mielestä, että meille muusikoillekin annettaisiin ihmisoikeudet. Vaikka ei osata viittoa eikä mitään. Niin, ja, koska nimittäin sehän on sellainen, mihin me kaikki ollaan niin kuin välillä törmätään, että yrität mennä vaikka syömään jossain ravintolassa, missä olet keikalla illalla. Niin yrität mennä syömään sinne, jos on pöytiä, missä voisi kuvitella, että voi syödä, niin sanotaan, että ette te sinne voi mennä, ihmiset syö siellä. Hallella on pupiton sama meininki. Tästä ei ole tietoa. Veti tällaista komedipanelsia. Kyllä, näin. Miika, hyvä vai huono uutinen se, että oikeus pohtii, kuuluuko ihmisarvo simpanssille? Hyvä uutinen. Jos ihminen ei ole nuorena radikaali, hänellä ei ole sydäntä, mutta jos hänellä ei ole vanhana ihmisarvoa, hän on simpanssi. Se oli hieno. Ja Winston. Ja Winston. Mä en tiennyt, että Winston on ottanut kantaa kaikkeen. Mun mielestä tää on hyvä uutinen ja nyt mulla ei ole niinku mitään vitsiä tähän heittää, koska mä liikutuin niin paljon siitä person hug asiasta. Se oli siis se oli ihan vain elämä. Mä oon ihan Samuli Edelmanina tässä nyt, otan vakavasti tämän asian. Se on hyvä uutinen. On hyvä. Niin. Kyllä vähän kanssa, että on hyvä uutinen. Mullahan on itselleni kans yksi eläkeläinen, eli mun koira vanhukseni on kotona ja mä yritän kans tarjota hänelle sellaisen eläkkeen vanhuuden, minkä mä itsekin haluaisin, eli niinku gin tonickia ja pleikkaria. Mutta kun hän on koira, niin hän ei ymmärrä näitä, että hän ei halua näitä, kun hän ennemmin vaan niin nuolee kikkeliä tai nukkuu. Mutta itse asiassa kun itsekin mietin, niin... Maija. Ei. Mitä sä haluaisit tehdä? Kyllä mä sanon ihan vaan, että tää on hyvä uutinen, että hän saa ihmisarvon. Kiitos siitä. Mikko. Onko kukaan kysynyt Tommyltä, että mitä se itse haluaisi? Että mua jotenkin tuo katse puhuu kyllä aika paljon. Siis, mä ajattelin, että ihminen, simpanssi, jolla on siis pulisumit ympäri pään, niin ansaitsisi kyllä kaiken mahdollisen tuen. Suomalaiset ei ole mitenkään yksimielisiä tästä asiasta. Nimittäin 57% suomalaisista pitää sitä, että oikeus pohtii, kuuluuko ihmisarvo simpanssille huonona uutisena. Tietenkin juu. Meidän yleisö täällä ei edes taputtanut.